lähtee. Kyllä. Morjesta. Morjes. Tiedän, miksi mulla tulee tulla sen Tampereella saittain toi morjesta. Tampereella. Niin. Moi. Markus Bar Alivessa Mikon kanssa. Morjesta, morjesta. Ja tänään puhutaan motivaatiosta, sisäisestä ja ulkoista motivaatiosta. Mitä voisit tehdä, jos sisäinen motivaatio vähän tippuu alas? Ja mitä se ulkoinen motivaatio, että mitä hyviä asioita ulkoisessa motivaatiossa on? Mulla tulee kyllä vaan kysymysmerkkejä nyt päähän, niin mitä jos katsottaisiin ihan sieltä Googlesta? Niin, mistä meidän piti puhua? Kyllä. KVG sieltä. KVG, niin. Tämä on ihan, tai en ole uusi termi, mutta tämä kyllä piti opetella jossakin vaiheessa KVG. Kyllä. Mutta ihan siis, jos laittaa Googleen motivaatio. Motivaatio on se psyykkinen tila, millä vireydellä, aktiivisuudella ja ahkeruudella yksilö tietyssä tilanteessa toimii saavuttaakseen tavoitteensa. Eli tommosia... Melkoinen virke. Henkisiä juttuja. Niin. Eli käytännössä siis psyykkinen tila, niin se voi olla olemassa tai se ei välttämättä ole olemassa, mutta siis sä voit vaikuttaa siihen kuitenkin. Ja no, jos niin kuin siihen, mitä jo sanottiin tuossa esittelyssä, että sisäinen ja ulkoinen motivaatio, niin minkälaisia ajatuksia on sille sisäisestä motivaatiosta, mitä se sun mielestä on? Mun mielestä on just niin kuin siitä, että se tekeminen niin kuin tulee sitä henkilöstä nimenomaan itsestään. Että se henkilö niin kuin haluaa tehdä sitä asiaa ja todennäköisesti sillä henkilöllä on myös mielessä selkeästi syy, minkä takia hän niin kuin tekee sitä. Että siinä on nimenomaan se syy-seuraussuhde, mistä yleensä tykkään puhua, että kaikessa mitä me tehdään, niin pitäisi olla joku tämmöinen. Että nimenomaan antaa syyn sille tekemiselle, että teen näin, koska sitten tapahtuu näin ja loppujen lopuksi mä olisin tässä pisteessä. Mm, kyllä. Ja no, miksi sisäinen motivaatio vaikka lähtee laskemaan on sen takia, että et tiedä, että miksi sinä teet jotakin? Esimerkiksi just näin. Että siinäkin sitten, jos mennään kohta vähän syvemmin näihin asioihin, mutta kuntosaliharjoittelu, se on tietysti meidän juttu täällä Alivella, ryhmäliikunta, mikä tahansa meidän liikuntaan liittyviä juttuja. Ja valitettavan usein ehkä jää yksilöiltä, asiakkailta määriteltyä, että miksi. Asetettua se jokin, että okei, nyt mä päätin, että mä haluan käydä täällä treenaamassa. No miksi? No se on kivaa. Mm. Onko se aina kivaa? Jos pelkästään sisäinen motivaatio on siihen, että se on kivaa, niin kun sulla on huono päivä, niin se on vähän huono. Tai onko se, voisiko olla parempi sisäinen motivaattori? Näin jo, että ton takia ainakin itsellä ja itse myös kannustankin sieltä kuntosali, totta kai se, että ensin on hyvä käydä katsoa, että minkälainen paikka tämä kuntosali on ja mikä se oma juttu täällä voisi olla. Mm. Mutta sen jälkeen olisi niin kuin jopa selkeä tavoite sillä treenaamisella. Että just, että se mitä tekee, niin voi sanoa suoraan, että miksi mä teen näin. Kyllä. Että tulee salille, ja jos on just tullut vaikka se, että haluaa tehdä ja rakentaa sitä lihasmassaa, niin se on siellä pääkopassa, että mä oon täällä salilla nyt tämän homman takia, enkä vaan ole niin kuin tekemisen takia. Hmm. Mun mielestä on niin tyhmää kuin vaan mahdollista, että tekemisen takia tehtyä. Hmm. Siinä tulee se, myös positiivisia juttuja se tekemisen takia, että sitten kun on tehnyt siitä itselleen tavan, että kun tulee niitä hetkiä ja kun tulee niitä päiviä, että sisäinen motivaattori onkin tai sisäinen motivaatio on alhaalla, niin silloin pitää myöskin olla syy, miksi mennä sinne. Aina ei tarvitse olla nimenomaan, että okei, jos tavoitteena on vaikka lihasmassan kasvattaminen, se vaatii kohtuullisen intensiivistä treeniä pääsääntöisesti. Mutta kuitenkin niissä hetkissä, kun on vähän sitten esimerkiksi itsellä nyt on ollut tässä syksyn mittaan niin pari viikkoa, että on vähän matala energisempi fiilis, joka ei oikein kuvittele, että no vitsi, tuonne puntille tässä jaksaa tehdä tällaisia ja tällaisia. Mä menen vähän liian pitkälle, että kun menisin vain silleen, että no okei, mä menen tuonne juoksumatolle, kävelen, lämmittelen mun kropan ja valmistaudun siihen treeniin. Kyllä. Niin ihan yhtäkkiä siinä onkin jo paljon parempi fiilis. Ja se on ihan vaan sillä tehty, että kun on muodostanut itselleen tavan. Nimenomaan, että saa tämmöisiä niin kuin rutiineja, ja tossahan on myös se, että kun saa sitä hommaa ja hommaa toistettua, niin siitä, ja hommasta tulee säännöllistä, niin sehän on se myös se kehityksen tiekin sille, että saa kyllä vaan toistettua sitä, ja tossakin se, että vaikka se tavoite siellä olisi mikä tahansa,
niin kyllä sitä vähän niin kuin matkastakin kannattaa tehdä itselleen mahdollisimman mieluisen. Koko ajan ole sitä tietenkään. Mm. Mutta silleen semmoinen tapa myös tehdä sitä töitä sen päämäärän eteen, jota pystyy nimenomaan toistaa päivästä toiseen, jopa vuodesta toiseen. Kyllä. Ja sisäinen motivaatio on altis sitten mielialan vaihteluille. Kun se on sisäinen motivaatio, niin välillä tulee, että no se asia, mikä on vaikka 3 viikkoa sitten tai 1,5 vuotta sitten motivoidun, niin se ei välttämättä motivoikaan tänään. Ei just tyydy tänään, niin sitten pitäisi olla työkalupakissa niitä useampia syitä. On se sitten salilla treenaaminen tai Tiinan käyttämä esimerkki hampaiden pesusta. Ei sulla varmasti niin kuin joka ilta ole motivaatiota. Niin kuin et ole silleen, että ei vitsi siistiä, mä menen pesee hampaat nyt. Vähän mahtavaa. Näinpä. Mutta se on totuttu tapa. Hammaslääkärin pelko. Niin, mulle itse asiassa yksi hammaslääkäri sanoi, että haluatko sä 2 vuoden päästä mennä ulkomaille vai korjaatko sun hampaat? Ja niin tavallaan laittoi sen perspektiiviin sitten, että jos mä laiminlyön mun hammashuoltoa, niin se maksaa mulle ulkomaan matkana. Toki nyt on muitakin syitä, miksi ehkä ulkomaille ei ole kannattanut lähteä, mutta tavallaan se oli silloin muutama jokunen vuosi sitten hyvä niin kuin laittoi asiat perspektiiviin. Ja sitten sisäisiä motivaattoreja, että vaikka kuntos oli treenaaminen, että se on vähän ehkä häilyvää, että jos ei ole selkeää silleen, että vitsi mä haluan olla lihaksikkaampi vuoden päästä tai tuollaista ja tällaista, että Kalle aina monesti sanoo, että no hän haluaa 80-vuotiaanakin vielä niin pystyä itse kävelemään, käymään kaupassa, tekemään arkisia asioita, mitä hän tänäänkin tekee. Se on aika kauaskantoinen sisäinen motivaattori. Kyllä. Se ei välttämättä kaikille toimi, mutta se on oikein hyvä peruste sille, että miksi hän treenaa säännöllisesti joka viikko. Nimenomaan. Ja tossakin on hyvä, että vaikka se tavoite ja päämäärä on siellä pitkällä, että sitten kun Kallekin on 80 parin vuoden päästä. Niin, olisiko 5 vuoden päästä? About joo, mutta se, että siellä on nimenomaan niitä välitavoitteita, joita saavuttaa jo nopeammin. Kyllä. Että se just kun saavuttaa sitä, niin pitää itsensäkin niin kuin silleen, niin kuin kartalla siitä hommasta, että tämä homma nyt vaan menee eteenpäin hyvin. Hmm. No, tässä on tullut hyviä pointteja jo sisäisen motivaatioon, että sisäinen motivaatio on, se voi muuttua. Ja mitä on hyviä keinoja sitten, niin tehdä sitä tekemistä. Sillä hetkellä, kun tekee jotain ja on innostunut vaikka nyt sitä kuntosalitreenaamista, niin tekee selkeän suunnitelman itselleen. Jos ei itse osaa tehdä sitä, niin sitten jonkun ammattilaisen kanssa, kaverin kanssa, tutun kanssa, kenen tahansa, joka osaa vähän laittaa asioita perspektiiviin, että okei, sä oot 35-vuotias, etkä ikinä käynyt salilla, niin ei sun kannata ehkä ensimmäisenä ottaa 5 kertaa viikkoa. Mm. Jotenkin sitten tappaa sitten sen sisäisen motivaation. Vaan järkevöittää, aloittaa 2 kertaa viikossa, jotta siitä tulee hyvä rutiinitapa. Seuraa kehitystä, on se mikä tahansa asia, mutta edelleen puhutaan treenaamisesta, niin aseta itsellesi jotkin mittarit, mistä sä pystyt seuraamaan sitten sitä kehitystä. Ja kun sä huomaat, että kehitystä tapahtuu, niin sekin motivoi. Näin on, ja vaikka me puhutaan nyt treenaamisesta, niin tähän voi melkein sälyttää ihan mihin vaan tekemiseen, mitä me Kyllä. tehdään. Oli sitten töitä tai ihan mitä tahansa, vaikka koiran kouluttamista, niin. Ja tossakin nimenomaan se, niin siitä kannattaa olla perillä, että onko se oma tekeminen nyt sillä tasolla, että se on kehittävää. Kyllä. Esimerkiksi täällä kuntosalilla, niin se on muuten kuntosalilla haastavaa, tai jotenkin tuntuu, että ihmisillä on niin kuin haastava ajatus siitä, että ottaisi jopa valmentajan siihen. Mm. Mun mielestä se on sama homma, kun viedään lapsi harjoittelemaan jääkiekkoa, siellä on aina valmentaja näyttäisi, miten tätä hommaa tehdään. Kyllä. Samahan on kuntosalilla, että näyttää, että näin tätä hommaa tehdään ja tällä tekemisellä varmana me kehitytään ja mennään kohti sitä sun omaa tavoitetta. Hmm. Ja kun päästiin tähän valmennuksen keissiin jo, niin sehän on jo ulkoista motivaatiota. Että kun joku ulkopuolinen mittaa, seuraa sun tekemisiä, niin se ei välttämättä enää ole sisäistä motivaatiota, mutta se voi auttaa sun sisäistä motivaatiota. Mä korostan aina valmennuksessa sitä, että mä en voi kenenkään puolesta päättää, että mitä tavoitellaan. Se pitää tulla henkilöltä itseltään. Mutta mä voin auttaa ja tukea sinne, että miten sinne tavoitteeseen päästään. Ja miten ylläpidetään sisäistä motivaatiota ulkoisen motivaattorin avulla. Nimenomaan. Ja sanoitkin tuossa jo sitä aloituksesta, että jos lapsikin menee
jääkiekkoharjoitteluihin silloin valmentaja. Et varsinkin aloittelijoille niin suositellaan kyllä todella vahvasti, että on se sitten puolen vuoden jakso tai kolmen kuukauden taksijakso tai mikä tahansa aikajakso, että alussa olisi jonkun kanssa, kenen kanssa tutustuu siihen tekemiseen järkevällä tavalla. Mutta se ei myöskään poissulje sitä, että sä tiedät hyvin paljon yrityksen erehdyksen kautta salitreenaamista, mutta silti mä valmensin sua sitten tänä vuonna kisoihin. Kyllä. Niin mitä sitten taas, kun vaikka sä oot kokenut treenaaja, niin mitä mä toin siihen tekemiseen? No just sen, että se järkevä tekeminen pysyy raiteillaan. Että kun itsekin, tai olisi varmana ollut sille, jos mä olisin koko ajan itse valmentanut itteeni, niin mä olisin lähtenyt niin kuin jo liian aikaisin toteuttaa sitä sun tätä asiaa, että etenkin se maltti oli se, minkä sä ajatoit siihen tekemiseen. Että mulla oli vähän liian kova kiire välillä, että mä olisin varmaan ruokamäärä tiputtanut ihan niin kuin sairaaloisiin lukemiin jo ihan liian aikaisin ja sun muuta, niin nimenomaan se, että siinä on joku vähän katsomassa päälle, miten tämä homma tekee, että kun mullakin niin just vähän niin kuin se fiilispohjalla välillä tulee noita päätöksiä ja noita. Ja nimenomaan itsekin huomaan sen noissa valmennuksissa, että mun on esimerkiksi asiakkaalle paljon helpompi sanoa, että no niin, nyt tossa kohtaa sulla on lepopäivä, sun pitää ottaa se, silloin sä kehityt. Itselleni tuo on paljon vaikeampi sanoa, että nyt lepää. Koska mulle tulee semmoinen laiska paska fiilis ja mä menen tyyliin salille, niin just tuo, että siinä on toinen katsomassa vähän päälle, pitää sen homman niin järkevänä kuin vaan pystyy. Mutta tähän loppuu nyt koostetta siitä, että katsotaan vielä kerran, että mikä tämä hieno lause oli. Googlessa. Motivaatio on se psyykkinen tila, millä vireydellä, aktiivisuudella ja ahkeruudella yksilö tietyssä tilanteessa toimii saavuttaakseen tavoitteensa. Tämä on kyllä melkoinen. Kokonaisuudessa tuo Wikipediankin artikkeli on ihan jeppis siitä motivaatiosta, että minkälaisia asioita siitä voi ja mitä on sisäistä ja motivaatiota, mitä keinoja ja muita, niin käy ihmiset tsekkaamassa. Mutta sisäistä motivaatiota ruokkii se, että suunnittelet tekemistä, suhteutat sen, että sulla on se miksi, että pystyt vastaamaan kysymykseen, miksi kyllä sä teet jotakin. Nimenomaan. Niin silloin se on merkityksellistä sinulle, koska sä pystyt vastaamaan, että ei vitsi, tämän takia mä teen tätä. Ja se motivoi taas. Seuraa tekemistä, mittaa sun kehitystä, on se sitten kuntosalilla käynti, on se lenkkipolulla oleminen, tai käyminen, juokseminen, hiihtäminen, uuden ruokalajin tai joku kokkaaminen tai mikä tahansa. Seuraa jollakin tavalla sitä sun kehitystä, jotta sä pystyt palkitsemaan itseäsi, että ei vitsi, tähän on mennyt hienosti. Ja se ruokkii taas sisäistä motivaatiota. Näin on. Ja kun tulee hetkiä, että sisäinen motivaatio on vähän alhaalla, jos se on pitkäjaksoisesti, vaikka useita kuukausia alhaalla, niin sitten pitää miettiä uudestaan se, että miksi on tehnyt sitä. Jos se miksi on edelleen sama ja se tuntuu, että joo, tämän takia mä halusin tehdä tätä, niin pidä se. Mutta jos se tuntuu, että siinä kaipaa jotain muutosta, niin sitten sitä voi vaihtaa. Kyllä. Ja mä en muista sanoa, jos mä jätän tähän jo, mutta se tosiaan nimenomaan hyvä muistaa, kaikki me ollaan yksilöitä. Ja vaikka se päämäärä onkin siellä, niin se matka sinne jokaiselle ei ole todellakaan samanlainen, että siitäkin pyrkii tekemään semmoisia rutiineja, että se päivittäinen, jopa vuosittainen tekeminen olisi itselleen semmoista mielekästä kohti sitä omaa tavoitetta. Kyllä. Ja nimenomaan siis todella monesti kuulee hiukan minua varttuneemmilta naisihmisiltä, että ei mä oikein tykkää sitä salista. No, ootko sä kokeillut sitä? Ootko sä antanut sille aikaa? Oletko sä miettinyt, että jos nyt se peruspuntin nostaminen ei tunnu sinulta, niin vaihtoehtoja on niin kuin näin monta. Ja jos et sä itse osaa keksiä sitä, että no miten sitä toteuttaa, no sitten taas niin kuin ota kaveri tai valmentaja siihen auttamaan, että no hei, näinkin tätä voi tehdä ja siltä voi oikein tulla aha-elämässä. Vitsi, tähän onkin sitten kivaa. Näin jo. Ja just jopa heti alkuunkin voi jopa kysyä, että minkälaisia tuloksia sä odottaisit täältä salilta. Kyllä. Että onko se, että sä jaksa paremmin, että sulla on olkavarjossa vähän enemmän sitä lihasmassaa, tai että maastavedossa nousee enemmän, tai ihan mikä tahansa. Kyllä. Taas se henkilö määrittelee se ihan itse. Niin. Mutta että miksi? Nimenomaan. Miksi? Tähän on hyvä lopettaa. Eli mitä tahansa päätätkin tehdä tulevaisuudessa, vastaa itsellesi kysymykseen miksi, pidä se mielessä,
niin sisäinen motivaattorisi pysyy paremmin yllä. Jos hetkellisesti tulee notkahduksia sisäiseen motivaattoriin, niin aina voi kysyä ulkoisilta motivaattorilta vähän jeesiä, miten palata taas oikeille raiteille. Tuo oli hyvä kloussaus. Kiitos. Yes. Moi. Morjes.